Joo, kun me Krimin kanssa sanottiin, että se ei oo huoppetsa. Ensimmäisenä kun vittu avattu Instapikin, niin vittu luukkanen. Ei kun Kuka? Kuka? Blackpool! Miten sen sanot, jos se jätkä tulee sinun vastaan tällaisen fiitin kanssa? Sitten toinen parta. Tosta muuten ammuta. Aukaukseen. No meiltä meni rengas. Nimeltä. Nyt Roksa pysää. Huono kuin kuka. Lähde mihinkään. Laske ase! Laske ase! Laske ase! Missä se toinen? Takana. Jäi. Salamia vakosti, salamia vakosti! Tullaan. Älä mene siihen autoon. Okei. Eiks nää? Meillä on mustakaltainen supparkka varmaan. Joo. Mä aloin tulossa. Vetelö seinille. Vittu Littlesel! Ei tapsa sodassa. Tää on Gladi. No. Torin Gladi. Pitäisikö tää vie sairaalle? Ei mitä vittu, tähän on käyty Jaimuroa. Mitä vittua? No käy heittää sairaalle. Sitten se yksi kaippari, olikohan se Dave Navarro? Basketpireitti näillä autoille vielä tossa. Dave Navarro, se kuvitteli mun kivekseen, kun mä virtsasin sen tessiin. Se oli minä. Ai se olit sinä? Kato, ei kaikkein hieno. Kuteittaa mukavasti. Oi! Perkele. Jaha, ei vitti tullakaan tänne. Laita sinne viestiryhmään käytössä. Ei joku Liina ja vittu meni siinä aamulla. On Liina heitetty parkkisakkoa tuolta niistä. Paskasakon kanssa. Joo, hei tuokaa sit mulle penkonisteri. Laita kepsi. Vittu koski! Älä vittu vedä mitään satana äkkijarrutuksia keskellä vitun motaria! Joo, nää vähän vitu aggressiivisia.
vittu tikettiin! No, tämä koskee seksipuhelinpää päivää. Joo, ei kiinnosta nyt onko tää mikä puhelin, mutta joo tosiaan vanhempi konstaapeli pakko tästä ilmoitan täten, että sinulla ei ole ajo-oikeutta seuraavaan 2 vuorokauteen. Tarkoittaa sitä, että ajokielto loppuu 28. päivä kello 22.15. Mikäli sinut tavataan ajoneuvon ratissa, sinua tullaan rankaisemaan sakkorangaistuksin tai mahdollisesti vankeusrangaistuksin, koska olet rikkonut ajokieltoa. Ei mitään, hyvää päivää jatkoa. Voit tulla valittamaan asema. Olette kyllä illekkeitä. Noi on ilkeä. Mitä ne on tehnyt? Vei meidän koksu ja hakkas meidät. Mikä se sinä? Oi. Little Soul. Colorway. Alhaalla yksi. En minäkään tässä maski tai muu naamio. Tämä homo kyllä vittuun täältä. No sehän voi olla siinä kuuntelemassa. Niin kauan kun se on tässä, niin minä en sano kyllä vittu mitään. I don't know why she's acting bougie. All of her exes broke. It don't make sense that the background check she a next stop hole. No you can't come to the crib when the party's done. Get sent back home next day man's out trying to get this dough. Joo, ne molemmat on poliisiaseet. Sanon kyllä sen. Me voitais ampua sen niinku tetteksyä paskaksi ja jättää noi sillä. Se tulee samaa sit jo vitumuissa. Nimenomaan. Haluatko käynyt sun MP6 ero? Itse asiassa. Heitä tässä kissille. Heitä se kissille. Se on 60 tonnia siihen. Ei tuskin ne laittaa tolleen, ne varmaan nyt jonkun ratkaisut siihen. No kyllä, jos se 3 tukea sitten löytyy, niin kyllä se... Jos otetaan se haulikko ja annetaan vaikka tuo MP6 vasta lahjaksi tai jotain. Joo. Jos vaikka 2 asetta siltä löytyisi. Joo, jos Nyt joskus saattaa käydä niin, että se onkin joku vaarallinen etsintäkuulutus. Niinku vaikka pankkirossi. Mitäs te sitten? Nyt me ajetaan sitä takaa. Entäs jos se ei pysähdy? Selvä voi tarpeeksi. Kankilaa ja selvä. Jos sai muu auta, niin pännelle. Oikeesti. Life could be a dream. Life could be a dream. Shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom, and open we'll meet again. Boom, ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang. Oh, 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 bip, a bip, a bip, a dip. Oh, life could be a dream.